viime lokakuulla tai marraskuulla istutettu kermiduur. Harhaluulohan on se, että kynsi lähtisi jakautumaan, mutta katsokaa, tässä ei ole mitään jakautunutta kynttä. Tämä on sieltä kynnen sisältä kasvamaan lähtenyt sipuli, kynsilaukka. No niin, katsotaanpa vähän tätä anatomiaa. Otetaan tuosta nuo juuret varovasti irti. Ja sitten lähdetään aukaisemaan tätä kasvia. Otetaan nämä päällimmäiset lehdet. Tähän tulee semmoinen 7-8 varsinaista lehteä sitten, mutta aukassa on tämä päällimmäinen lehti tästä. Noin. Nämä voi sitten syödä. Tämmönen. Sitten aukassa seuraava lehti. Nimittäin ne kynnet tulee sitten tänne lehtien tyviin. Täällä on muutama fertiili lehti. No niin, sitten avataan vielä täältä niin sisästä kuin mahdollista tää yksi lehti ja katsotaan, ne on kynnet sitten täällä ihan pohjalla. Täällähän itse asiassa löytyykin tämmönen aika hyvä juttu. Niin kuin sanoin, niin tämän viimeisimmän sisältä niin löytyy tuolta. Tässä on useampi fertiililehti, niin kuin näette. Täällä on ihan selkeästi tämä artisokka on tekemässä, niin kuin näette, tämmöisiä pitkiä skeippejä. Tai ei tämä mikä skeippi on, mutta tuossa on 1, 2, 3, 4, 5. 5 tuota kynttä oli tämän alla. Kun poistettiin tämä ulo, niin ne on täällä valmiina odottamassa sitten parempia aikoja. Nämä lähtee kasvamaan vielä valtavasti. Tämä lajikehan on germiduuri ja se tekee jonkin verran. Voidaan poistaa tuosta muutama kynsi. Ne on tässä vaiheessa huomioon. Nyt on kyllä ihmeellinen vuosi. Toukokuun 29. päivä ja ne kynnet on täällä jo näin isoja. En ole aikaisempina vuosina tätä asiaa vielä näin havainnut, koska on itse tämä viime talvena tutkinut. Niin tässä on jo puolikas valkosipuli kynsilaukka. Ja niin kuin sanoin, ne oli täällä kynnen alla ihan täällä juuri kannassa kiinni pohjapleitissä, jos sanotaan näin, tuolla ja tämän alla. Tämän yhden lehden alla. Sieltä ne lähtee sitten kasvamaan. No niin, etitäänpä sitten vähän lisää tuota niitä lehtiä, jos niitä vielä löytyisi. Annan tuosta ihan vähän reilummin poikki. Nämä voi sitten syödä tässä herkkuna kuvaajan kanssa. Ja germiduur toimii tässä tämmöisenä koekappaleena. Oikein noita vähän arvokkaampia talvivalkosipuleita. Tai korjaan talvikynsilaukkoja ei oikein raski syödäkään. Tai tällä tavalla leikellä kesken talven. Sitten ehkä kun niitä joskus maailmassa on enemmän, niin aivan samalla tavalla niin täältä sitten paljastuu tuota lisää näitä kynsiä. Tuosta otetaan vielä kuorta pois, niin tuolla on yksi pikkuinen kynsi. Keskisalonkin tämä tekee sitten jossakin vaiheessa. Kukkasvarre ja se on itse asiassa vain yksi näistä lehdistä, joka sitten erikoistuu ja tekee sen kukkavarren. Noin. Siinä oli vielä tuota lehteä jäljellä, niin näyttäisi, että tässä on sitten niinku kaksi tuota niin fertiiliä lehteä. Ainakin kaksi, mahdollisesti kolme, että kynsiä on sitten jonkin verran. Tämä on sitten tämä kuivaa isoksi tämä pohja ja tästä ne valmiit kynnet sitten nyhdetään irti ja jokainen näistä kynsistä sisältää uuden kasvin aihio ja alun. Tämän kokoisia kynsiä on toukokuun 29. Hyvät ystävät, tässä oli en tullut kysymys mistään myytin murtamisesta, mutta se sipuli ei tosiaankaan lähde monistumaan, eikä todellakaan, jos pannaan soolosipuli sinne maahan, niin se ei lähde jakautumaan. Tässä on itse asiassa niin, talvivalkosipulista nähdään aika hyvin, niin kuin noissa blogin yhdessä kuvassakin, niin tässä on semmoinen sproutannut talvivalkosipulin kynsi, joku posliini tai marmorinen raitapurppura ja niin kuin nähdään, niin
täältä sprouttilehden sisästä tulee sitten jo semmoinen ensimmäinen lehti. Tämä on saanut niin kuin kasvaa, näette, täällä on tämä sprouttilehti ja täällä sisällä on tämä varsinainen lehti. Ja sitten kun katsotaan tarkasti tätä, otetaan tuosta tuollainen parempi kappale, niin täällä nähdään näiden tulevien lehtien aihiot. Ne on sitten pillit, pussi ja mattoveitti tuota sisään ja jatketaan seuraavalla kerralla, mutta katsotaan nyt vielä. Eli tosiaankaan, jos katsotte tätä näitä kynsiä, niin se kynsi ei lähde jakautumaan, vaan se lähtee sieltä kasvamaan. Kaikki on ohjelmoitu ja sinne ne lähtee muodostumaan nämä pikkusilmut, jotka lähtee sitten paisumaan. Ja tässä oli kaksi fertiiliä lehteä tässä tapauksessa. No niin, palataan sitten syksyllä asiaan, syksymällä asiaan, kesemmällä asiaan, aletaan puhumaan lajikekuvaa.